Vehviläinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kiitos ministereille. Täällä jo aloiteltiin debattia jonkun aikaa keskenämme. Haluaisin kysyä ministeri Haavistolta Ukrainaan liittyen, kun tänään tuli puolustusministeriön puolelta rahoitettava tämä 11. tukipaketti, ja Suomi on johdonmukaisesti ollut tukemassa Ukrainaa sekä poliittisesti, taloudellisesti, humanitaarisesti ja kaikin muin tavoin. Ja nyt ajattelen tätä tulevaa vuotta, ja kun Ukrainan sodalle ei näytä loppua olevan tulossa näillä näkymin, että miten te arvioitte EU-maiden yhtenäisyyttä, että voidaanko me olla varmoja siitä, että Ukraina pystyy saamaan myös tulevana vuonna myös lisää näitä erimuotoisia tukia, ja Suomi sitten, vaikka meillä on todellakin vaalikevät tulossa, niin että Suomi myös pystyy olemaan tässä Ukrainan rinnalla seisomaan myös tulevana vuonna, niin tätä haluaisin kysyä erityisesti niin kuin EU-maiden osalta. Kiitoksia. Edustaja Koskinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies,